Tappara porskuttaa 4 peräkkäisen voiton vahvassa myötätuulessa. Tammikuun tasaus tuotti 2 maistuvaa voittoa Jokereista. Helsingin IFK:lle tammikuun tasauksen tuottama yksivaivainen piste HPK:ta vastaan oli viimeinen pisara. Pasi Sormunen sai lähteä. Uusi päävalmentaja esiteltiin maanantaina, Raimo Summanen. Mies, joka herättää tunteita ja kirvoittaa mielipiteet laidasta laitaan jokaiselta jääkiekkoa seuraavalta. Edellisen kerran Summanen nähtiin IFK-penkin takana mestaruus keväänä 1998. Tappara ei anna onnellista alkua Summasen valmennuspestille. Alexander Barkov junior jakaa syötön keskelle, jossa on tilaa. Ville Nieminen virittää ja rokottaa ranteella kiekon kilpikäden yläpeltiin. Kellot pysähtyvät aikaan 4:06, kun Nemo saa tuulettaa kauden 16 maaliaan. Stanley Cup voittajan liigauran 1 kauden maaliennätys on enää 5 osuman päässä. Barkovin lisäksi Pekka Sarvo nappaa syöttömerkinnän avausosumaan. Minuutti 41 sekuntia kelloa lisää ja Tappara sahaa IFK:n hajanaisen puolustuksen totaalisesti nippuun. Metsurin kaksikkona Antti Erkinjuntti, Jarno Koskiranta, joista jälkimmäinen saa putata limpun luukulta vapaasti pömpeliin. Koskirannalle kauden 13 maali ja viime kaudella Saipapaidassa syntynyt maaliennätys on 4 osuman päässä. Raimo Summanen ottaa aikalisän ja yrittää saada joukkonsa heräämään peliin. Enempää maaleja ei avauserässä nähdä. Vierasjoukkue tulee toisen erän alkuun uudella ilmeellä ja vahvalla rynnistyksellä. IFK-paidassa debytoiva Mika Hannula vetää näppärästi pyörähdyksen maalin edustalle, mutta Juha Metsola kestää 13 ottelua Bluesissa tällä kaudella kiekkoilleen ruotsalaisen yrityksen. Tapparan 2-0 pätee tämän jälkeenkin. IFK saa vihdoin maalihanansa auki toisen erän viimeisellä minuutilla. Ville Peltonen nappaa tikkarin pois Markus Kankaanperältä. Markus Granlund tällää tarjoilusta kiekon napakasti rysään. Pikku G:lle kauden 8. maali ja pisteputki venyy tämän myötä 5 ottelun mittaiseksi. Ville Peltonen on saalistanut puolestaan 8 viimeisessä nyt 8 tehopistettä. Jännittävistä 2-1 lukemista toiselle erätauolle Hakametsässä. Tappara iskee ison maalin kolmannen erän jälkimmäisen 10 alkajaisiksi. Ville Nieminen punnertaa vahvasti kuin härkän läpiajoon. Ahdisteluista huolimatta komea uitto Joni Ortion ulottumattomiin. Ja tuuletus kertoo kaiken. Tämä on ihanaa. Niemiselle illan toinen ja kauden 17. Pakkiosaston Juha Leimo ja Pekka Sarvo naulaavat syöttöpisteet 3-1 maaliin. Nieminen pelaa uransa parasta SM-liigan kiekkoa. Se on nääs varemaa. IFK tarttuu oljenkorteensa 55 minuutin kohdalla ylivoimalla. Niklas Luseniuksen 2 maksaa Tapparalle, kun Mika Hannula on pitelemätön maalin edusta painissa. Kiekko reppuun, vaikka Tuukka Mäntylä yrittää pyristellä epätoivoisesti vastaan. 3-2 kavennus on Hannulalle kauden 5. ja ensimmäinen IFK-paidassa heti debyyttiottelussa. Tehomies Ilari Melart kuittaa syöttöpisteen kavennukseen. Tämän lähemmäs IFK ei kuitenkaan enää pääse, joten Tappara kuittaa lukemin 3-2 jo 3. voittonsa helsinkiläisistä tällä kaudella. Kirves rinnoilla tukeva ote liigan kärkikahinoista tällä hetkellä. 5. voitto putkeen.